Paha kuvio. Tää on muuten vaikea kuvio, mutta Ottaa se sen ottaa se. Tuo on tärkeä, tuo on tärkeä. Samoissa näitä arvostetaan. Aina kato muuttanut tuolta vähän tuolla paulaakin, että tullut noin värit. Joo, niin joo. Okei. On pientä tuuninkia. Nyt niin. Kerran 5 niin ollaan ihmeessä, mutta kun se on pirun vaikea. Pirun vaikea juttu. Ei 3 aikaa on näkynyt. Kerran pitäis 3 saada. Ai, ei. Hyi. Tää on vasta 40x. Surkea symboli. Väärät katoos. Se oli alle averge, mutta mennään eteenpäin. Ancient Magic. Tuutteko te Kauhavan Suvi-seuroihin, jos tuutte, saa ottaa yhteen? No saa ottaa, jos paikalle tullaan. Jos niin käy, että tupsahetaan sinne. Saa ottaa, joo. Kiitos. No sitten 5 Jannea lähdetään hakemaan. Katsotaan. Ja sähtää kyllä tuossa katteri tuohon. Niin ja sähtää. Redi ja Tominkaan menossa sinne. Ai jaa, tietääkö? Hei. Sanottiin, että ei pitäis... Mitä vittua? Ei pitäis niinku pelin sulkeutua, kun tuo tulee. Osuuko jotain hyvin? Osuu muutamia baseikameja näistä. 2-3 tonnia tuli ekstra varmaan. Ai. Mutta on hyvä. Hetkinen. Täällä on osunut kerran 5, eikö ookin? Tää on osunut 5 silloin, kun tuo päivitty. Noin valtava voitto. Kyllä. Kylläpä kyllä. Hello. Kyllä tuo otetaan. Otetaan. Ei päästy juhlimaan. Kiitos Casinobudin. Tuo reality checki. 120 spinniä. Mitä vittua? Onko cap? Ei helvetti. Noniin. Kai se maksaa noilla retrickerilläkin enemmän. What? Ei, on mahdollinen. Mutta pirun harvinainen kyllä. Alahan rakentaa lisää vaan. Perkele, mulla ei alkanut pitkään aikaa mikään näistä niin pöyhyä. Ei iäisyyksiä. Ne on ollut tämmösiä tosi huonoja. On ollut kyllä unlucky bonaari. Western Jack. Classic slot. Tää on aika turbokas. Ei oo kyllä tääkään ikinä se on. Ei ikinä. Olisiko nyt? Aika hiljasta. Teen 3 jatkoon, kiitos. Niinpä. Kolmosen. Kyllä kerkeäs. Jaa. Okei. Sinne päin ja vielä vikalla. No on hyvä. On tää 100x. Bonari. Melkein. Kiitos Michaeli 51 kuukautta iltaa. Yli average. Otetaan. Morjesta Michaeli. Hevonen. Tää on mielenkiintoinen. Tää vois seot.
10 tonni 5 heppaa. Joo. Noniin. Vetoit. Kolme on hyvä. Joo. Parisattaa. Joo. Kerran elämäsä nyt. Ei näkynyt sen kummemmin. Moni ei. Duck Shooter. Mikäs meillä on väliaikatilanne? Required Average 47x pitäisi tulla näistä. Pystytäänkö siihen vai ei? Noniin, nyt metille. Noniin, tuli hankala kuuma paikat. Naps. Onko koirakin? Nappi johtaa. Mettäkoira. Mikä on? Mikä on super? Mikä on super? Oho. Tööt. Hello. Tekos. Nyt. Annapa lisää supereita. Superia ja mettämiestä. Noniin. Tosi hyvä. On hyvä, on hyvä. Todella hyvä. Uskomaton bonus tämäkin. Vau. Kovat musaat, niin oli. Savannamoon. Hurtta ja ukko, että aletaan ammuskele. Eiku Ankka ja ukko. Mikäs tämä peli nyt olikaan? Mikä tässä on homman nimi? Onko tässä vaan muuttunut joku Wildiksi? Ai tässä on 3x voitot. Niin, tää on Lucky Lady. Okay. Joo. No saatiin ree. Aika kiva. Joo, tää on Lucky Lady. Tää on Lucky Lady. Aivan. Oh. Täällä on 400 muutenkin että en edes oo tajunnut. Tässä on nimittäin oikeesti, kun osuu linjavoitot, niin ne ihan makselee. Että 5 kuuta niin maistuis. Tauskin ottais 6. Niin ottas. Eka Irkkaler-kuva pidi ammuttua sorsaa kurkusta kiinni. No niin, oli varmasti hieno kuva. Oi! On hyvä. On hyvä. Vähän tonnin pommia. Ei kun se laski sen. Hyvä. Terve. 824 Savannamoon. Ai. On todella hyvä. Average 32. Sitten on 10 Dolce. Tää sais yllättää, kun on hyvä panos. En oo ikinä tästä käynyt. Lisää viinin juoja. Siinä oli. Nyt! No se on napsu. Eikö tuo 500 pullo? Eikö se on 200? No. Otetaan. Yli average. Raitista miestä rupes janoa. Ja Teukka saa ajella hyvin näitä. Kiitos Tiina Kir. 675. Loistavaa. Seuraavaksi, nyt ollaan puolivälissä siis. Meidän startti oli 5440.
4 tonnia tullut jo. Upea tilanne. Jatketaan. Paremmin nämä menee kuin eiliset. No juu, taas on jätkä. Jätkä on vähän tyllysä. Pirun tyllysä. Siitä pitää vaan se pakollinen ottaa ja... Niin. Jatkaa seuraavaan. Näin se on. Jatkaa elämää. Noniin. No käy tuo. Käy tuo vissiin. Niitä jo... Joo. Kamolla on hyvää, kun on niitä Suomi-pelejä. Land of Heroes, Kalevala ja sitten tää on Juno Räppäristä. Niin on Tinnepapi, kyllä. Niinpä muuten. Anna joku hauska juttu. Kirja. Spinnejä tulee, spinnejä tulee. Nyt voisi tulla vaikka 10 kertaa ruutu täyteen, niin oishan se 5 tonnia heti. Onko nää veleho? Käykö nää töissä? Nyt. 3 tuntuu olemaan aika tiukassa. Onko trukkikortti? On mulla trukkikortti ihan oikeasti. Kyllä. Ottahan kerran 5. Aikaa on. No 4. Sieltä. Pari sattaa. 25. Yes. Se on siinä. Hyvä. Kyllä se kiittää luottamuksesta. No tonnin ponari taas. Näin on. Ai vittu, ja sieltä on huukoa ja muuta huippua tulos. Piikokkia ja kaikki. On tulossa herkkuja. Pistää vielä! Hui. Mutta onpa hyvä juno. Kerta kaikkia. Todistus, mutta ei kortti. Joo, se on todistus siitä, että osataan, että trukilla se ei ole sitä ei laki vaadi ja sitä kutsutaan nimellä trukkikortti. Tosi hyvä bonari, let's go! Ollaan niinku omillaan käytännössä. Nyt ei tarvitse laittaa sitten käsiä alle, kun alkaa tulleen niin sanotusti euroja. Jaa, nyt alkaa kärisee. Sulla on pikit valmiina, onko? Ei oo, annetaan chatti päättää. Ai, chatti päättää. Noniin. Perinteiseen tyyliin. Kyllä. 84 vasen ala. Saako sanoa tuolle kirjoittamalla? Mun mielestä ihan validi, kun sitä luettiin. 8. Gold card. Paskin mahdollinen. Ihan tätä paskaa. Ei ole se nykynuori ihan niinku, tiedätkö, hereillä tässä. Ei oo, mutta meillä on... No spinne on sen verran, että Reetä lähdetään hakemaan. Kyllä. Tätä kukkaa. Näpytellään. Kukkaan ei Kippasit mun sokee pappa. 84 vasen ala. Sitten tuli vasta 2. Ainakin mun chatissa. Noniin, päästään pikkaan. Otetaanko me nyt se seuraava? No. Mennään vaikka se, joo. Osama Bin Lagerin 2. Noniin. Kultainen, tärisee. Nice! Come on! Nyt halutaan kerrointa seuraavaksi. Ja spinnejä vielä mielellään. Joo. Tähän olisi tuo multiplayeri hyvä olla kans, mutta tämä voi kyllä olla hyvä. Ammain. Anna vaan. Tuli deadspin. Tänään vain liikaa. Vielä ei kiihota. Ne Ihan päin vittua, joo. ihan liian vähän.
No perkele! Hei! Hei! Avain. Siitä. Voi veljelle. Nyt on positio kunnossa. Joo. Vielä yksi. Vitun romu. Vielä. Wild Reel. Nois. Vielä. Tuohon yksi. Helvetti! Morojekkuviina. Paljon. On vielä yksi. On Javerke ja Kimpat on nyt... Joo, Kimpat on profiitilla official. Tuo sen varmista. Se on siinä. Loputon Nordea. Onnittelut kaikille. Upea homma. Oliko featureita? Ei. No niin, jatketaan. Glamorous Times. Tämä on erikoinen. En tiedä yhtään mitä mikä on homman nimi. Isäntä on nyt auki näköjään. Lähdetään kattoo, hö? Aloitti aika isännällä, joo. Kiimosen näköinen laite. Veikkaa, ettei maksa paljon. Ei varmaan, joo. No, heikit! No hyi. Nyt! No hei. Ollaan edelleen. Hyvä oli. Liian verran. Hyvä. Oliko meillä paras kuvio? Valitteekohan tuo yhden kuvion ja sitä ei voi reettää ja se oli paras. Olisiko käynyt silleen? Varmaan. Old Fisherman, let's go. Alahan tupakkimies. Joo, valitse yhden kuvio oli paras. Okay. Joo, kyllä. Elikkä tuossa oli lupa odottaa enemmänkin. Oliko tää 0? Se oli euro. Euro 50 siitä ja mennään Hugoon. No niin, latu auki sitten. No niin, majava. Osu tuokin average. Olisiko kerrankin päätyy? Hei. No niin, suomeksi. Heti vaillit täyteen. Päin perse. Ohi. Ai. Joo, yhtä aikaa halutaan nää täyteen. Elikkä nyt 2 kolikkoa ja 1 wildi. Ei löytynyt kuin 1 kolikko. Jee! Ohi. Tosi surkea tämä ensimmäinen puru. Vielä. Lavasta Pasilas. Aivan pisin vittua meni nuo vailit. No, ei muuta kuin rajat auki sitten, Mr. Majava. Jos tähän jättää, niin... Ei se voi tähän jättää. Ei. Noniin. Nyt meidän pitää päästä enää yhdessä huipulle. Ei puullinen karakteria tai super. Jee! Supersaukerilla oli kiva pumpata se vittu ihan täyteen ja ampua ehkä hiekotti reikä. Niin oli. Tai jotakin silmää. Niitä jotakin silmää. Jee! Noin 2 kolsua. Ois tärkeä päästä läpi. Vitun romu. Oi vitun romu, olipa pettymys. Hugo teki paskat. Meno Tallinnaan, jos persaus kestää. No niin, pähkinöitä nyt. Vittu mikä kusipää. No niin, pähkinä. Tää pitäisikö modien tosiaan maksella? Joo, on mahdollista. Hidas alku.
On surkea alku. Miten on näin hiljainen? Oliko liian nopeaa? En tiedä, vai onko viivelähtö? Mäkilähtö. Pähkinällä siitä käyntiin. Ei vielä. Monta spinniä? 1, 2. 1. Pähkinä on tosi elintärkeet. Ei löydy. On vielä mahis saada 1 pinni. Pähkinä! 1 pinni vielä. Voi, munaa pannulle. Pähkinä, please. Vitun romu. Oliko se... Eikö... Oli 60 jöröä. Aivan huono. Ei aivan. Ei aivan. No, Book of Madness. Olisiko tässä huvikseen vaikka paras kuvi? Pikku jännäri. Olikos toi Lodi 10? Lodi on kympilä. Joo. Kympin tuuhea lopetus. Mikäs kuvi? Mikä tää on? Mikä tuo edes on? Neula. $50. Onko tämä niinku S? Ei kun S on tuossa. Tuo on joku... On tää niinku S tai kurkon. Eikö ookin? On. S tai kurkon payout. On. Tässä on erikoista. Tässä on 3 S ja kurkko. No. Nyt. Ding dong. Hyvä. Hyvä. Perkeleen hyvin antoi kamot Retrickille tänään. Niin antoikin. Ja voittojakin ihan kivasti. Jop! Kyllä on hyviä bonaareita. Perkele, 5 tulee jokaisesta melkein. Terve. Ja aika ottaa toinen. Tässä on hyvät vitoset. Eikö onhan tuo isompi, koska mitä vittu? Eikö S on 75? Niin, 75. Tämä on joku välimalli. Jep, niin jo. Kyllä. Vittu, tämähän maksaa ihan perkeleesti. Melkein taas. Ois ollut 500 exponaario. Mitä jumalauta? On neulaa liikkeellä. 400x tullut. Hello. Oli hyvä peliehdotus. Hyi! Ei saa. Hyi! Ois jatkettu tätä hurlum heitä vielä. No. 2115 on hyvä. Ja kaiken tämän lisäksi 10 Legacy of Dead. Voitaisiko saa harvinainen re-ralli käyntiin? Se olisi hieno nähdä. Se olisi vitu hieno nähdä. Se olisi todella hieno nähdä. Vielä joku solidi Kalle vähintään kuvioksessa pohjassa. Tiina Kiri, minä en voita näistä ikinä. En oo kyllä näitä pelannutkaan. No sitten, joo. Mutta Kama tätä ei toivois. niin. Vaikka se vaikea aina on. Jos ne silti aina haluaa. No 3 olisi ollut ihan tonni heti. Mutta kerran elämässä ja Ree mahis. Otetaan Reetä nyt. $270. Hei! Voidaan mennä tuplaustehtaalle tän kanssa.